Se on Markus tässä taas, morjesta. Tänään olisi tarkoitus käydä tämmönen niinku tonnin kuulumiset, eli 1000 kilometriä täynnä fillarilla tunturiin. Miten mä en koskaan muista tätä nimeä? Tunturi EMAX EBF 600. Liian vaikea. Eli tonni tuli tossa about viikko sitten täyteen ja nyt olisi tarkoitus vähän kertoa, että millainen fillari tää on ollut ja olenko ollut tyytyväinen. Spoileri tähän alkuun, olen ollut tyytyväinen. Mutta mä ajan ensin tonne ylös, niin katsotaan, jos löytyisi jotakin paikkaa ottaa kuvaa fillarista ja näkee sitten vähän, että miten tuolla ylhäällä on toi lumitilanne. Meille tuli lunta tuossa toissapäivänä ja päivää sitä ennen. Eilen ne suurelta osin sulivat pois, kun sato vettä. Eli nyt on menossa mun laskujen mukaan 12. päivä lokakuuta. En tiedä kuin näkyy kameraa, mutta vähän on tunturissa lunta, että sieltä se ei ole niin paljon sulanut kuin täältä alhaalta. Ajattelin, että mä lähden nyt ensimmäinen tätä pyörätietä ylös tonne parkkikselle, ottaa niitä kuvia, mutta kun tässä nyt ollaan kuitenkin maastopyörällä liikkeellä, tai no fatbikella, niin mennään tämmöistä maastoreittiä. Nähdään sitten samalla, että onko noi kuinka ajettavassa kunnossa vielä noi reitit vai onko siellä kovin paljon lunta. Nyt mulla on semmonen ongelma, että mullahan on tällaiset kesäpyöräilykengät jalassa edelleen, koska mulla on toistaiseksi vieläkin löytämättä, tosin en ole kauheasti olisin, mutta en muistanut etsiä niitä talvivaelluskenkiä, joten mä toivon, että mä en kauhean syvään uppo, koska mulla ei ole minkään sorttista suojaa tuossa nilkoilla. Jaha, no nyt täällä on vähän lunta, ei pahasti. Tälleenhän tää on aika jees ajettavaa, jos tää niinku tämmösenä pysyy. Jaha, siellä on nyt sit vettä. Sotkeen mun fillari nyt, kun mä just sen pesin, että sais otettua kuvia. Tää on aina tätä. Sitä kun innostuu jostakin, pitää lähteä jonnekin hönöileen, niin sit siinä käy näin. No, vetästään tosta ylöspäin. Joku on mennyt jo suksilla. Siinä on innostusta kylliksi. No ja sitten käännös tänne. Toi on muuten jännä, kun huomaa taas tänne, että talvella niin ajaminen on raskaampaa, kun se alkaa toi rengas uppoamaan tohon lumeen, niin se on ihan eri juttu kuin ajella kesäkelillä. No. Mutta kerrotaanpa nyt tästä fillarista. Eli tunturin EMAX EBF 600. Eli viime vuonna tuli viime kevättalvella tunturin fatbike ensimmäinen tuolla Boschin koneella. Ilmeisesti nyt kuitenkin nyt se uusin malli, mitä tällä hetkellä saa edelleen hankittua tunturilta, niin on tämä. Boschin moottori, niin kuin sanoin, ja Boschin 750 wattin akku. Ja se on semmonen osoittautunut aika riittäväksi. Toistaiseksi en ole onnistunut ajamaan sitä loppuun, mutta niin kuin sanoin, on ajanut kesäkelejä pääosin. Tosin ihan silloin lopputalvea, vähän talveakin, mutta pääosin kesäkelejä. Sen myötä tarkoittaa myös sitä, että jaha, nyt mulla on tää liian suuri vaihde. Joo. Ja tästä päästään nyt siihen, että tässä on nyt sitten tämmönen kävelytysavustin. Eli kun painetaan tosta mikä toi nyt on, avustustason voimakkuuden säätimestä, kun painetaan pidemmän aikaa ja työnnetään fillaria,
niin se alkaa sitten pyörittää tuota takapyörää, jonka myötä on sitten helpompi työntää pyörää, kun se ei sitten ole niinku itse ei tarvitse pitää omalla voimalla koko fillari hoitaa osan, kunhan vain pitoa riittää. Vaihteita tässä on 11. Se on osoittautunut sangen riittäväksi. Ei ole tullut vielä vastaan sellaista, mistä ei olisi pienimmällä vaihteella päässyt. Talvella toki tulee, kun ei pito riitä, mutta no niin kuin kesäaikaan, niin kaikista on mennyt, mitä on löytynyt, niin pienimmällä vaihteella tai sitten vähän suuremmalla. Eli kun mulla siinä toisessa on Helkamassa 12 vaihdetta, niin en ole kaivannut sitä 12 vaihdetta. Nää on niinku, mä en ole nyt katsonut noita välityksiä, mutta vähän erilaisethan ne varmaan on. Täällä oli enempi tätä lunta kuin mitä mä niinku aattelin, kun tossa meiltä ne on niinku meille sitten paistanut aurinko paremmin kuin tänne, niin sulanut pois, tai sitten tänne on satanut vähän enemmän. Ei olla kuitenkaan kovin kaukana, että olisi voinut ajatella, että samat määrät lunta sataisi. Jarrut on Maguran jarrut. Magurahan on tämmönen aikaisemmin enemmän moottoripyöräjarrumerkki, mutta tekee nykyisin sitten myöskin maastopyöriin. Ja sange pätevät pelit ovat olleet. Edessä on nelimäntäiset ja takana kaksimääntäiset. Pääosin ne on pelannut oikein hyvin, mutta kyllähän mä sain sulatettua noi pinnat niistä, kun tulin tuolta Ylläksen huoltotietä alas, laskettelin. Eli joku raja se näköjään noillakin on, eli jos silleen pitkästi jarrua pitää puolipohjassa, niin kuumenee kovasti ja sulaa pinta. Mä jo meinasin, että pitää jarrupalat vaihtaa, mutta sit mä sain vinkin, että meepä uudestaan sinne mäkeen. En mennyt tosin samaan mäkeen, tai menin toista puolta alas ja jarruttele siellä sitten. Ja niin, että ei sulaa uudelleen, mutta kuluu. Ja nehän alkoi pelaa sitten oikein hyvin siitä sen jälkeen. Kyllähän ne silloinkin otti kyllä napakasti kiinni, vaikka ne oli niin kuin se pinta mennyt semmoiseksi kiiltäväksi, mutta kunhan riittävästi paino, mutta siitä katosi hetkellisesti se semmonen, että se oli niin kuin vähän niin kuin on-off, että ne oli ne vaihtoehdot sillä hetkellä. Mutta pääpiirteissään olen ollut jarruihin kovin tyytyväinen. Silloin alussa niin pientä hankaamista oli, mutta se itse asiassa katosi nyt tuossa samalla, kun sitten ne kuluu vähän lisää. Jaha, katsotaan meneekö ylös. Jaha, jäi sutimaan. Joo, eli työnnellään taas vähän. Joo, tää syvenee tää hanki koko aika. Tästä tuolta. Joo, ei se siitä mene. Jätään tänne ylemmä. Eihän tää nyt vielä kauhean syvää ole, mutta kyllä tää vetää vähän hengästyksen puolelle. Huhhuh. Mähän luulin, että tässä matkalla höpötän kaikki pyörästä, mutta en mä sit höpöttänytkään. No, talvipyöräily on siis liikuntaa tässä vaiheessa, kun reittejä ei ole vielä tehty. Joo, minäpä vetäisin takaisin tänne hoidetulle alueelle. Helpompi puhua samalla kun ajaa. Mä olin niinku ajatuksissa ollut, että mä olisin lähtenyt kattoo häkäs tai kellokas aurinkotupaväliä, että
minkälaiseksi se on saatu, että onko se nyt niinku valmis, mutta en mä lähde, koska tätä lunta on nyt niin paljon, että mä luulen, että siellä on jo hiihtäjiä yrittämässä hiihtää. Mutta palataanpa fillariin. Niin kuin jotkut ehkä muistaa, niin siinä mun Helkama FE 12, niin siihen mä aika paljon kaikenlaista osaa vaihdoin, jotta saisin siitä paremman. Tässä en ole juuri vaihtanut. Eli on ollut aika tyytyväinen näihin valintoihin noin niin kuin alun perin. Mulla on semmonen muistikuva, että tää olisi 78 senttiä leveä tää tanko. On ollut ihan jees. Ajoasentohan tässä on siis semmonen pystyhkö. Ja välillä mietin, että kun tälleen reppuselässä kun ajaa ja on noita kaverakampetta, niin voisi olla ehkä vieläkin pystympi. Et se on vähän semmonen makuasia. Se pystyajoasento, niin se on sitten pikkasen negaatio tuolla siinä vaiheessa, kun mennään tuolla maastoreiteillä, varsinkin mä oon niin alaspäin mennessä huomannut, että kun on tämmönen vähän lyhyt tämä fillari, niin se riski, että vetää nokan kautta ympäri, niin se on vähän suurempi. En ole kuin yhden kerran mennyt, mutta olenpa kuitenkin. Gripit niin on semmoset ehkä, mä luulen, että mä ensi kesäksi vaihdan. Talven menen varmaan näillä. Ne on ihan niinku jees ja mukavat silloin, kun on hanskat kädessä. Mut sitten kun alkaa, ainakin nyt kun on vähän kulunut, niin kun alkaa hikoa kädet, niin sit se muuttuu vähän semmoiseksi tahmeeksi ja sitten hankaa käsiä, että pikkasen niinku ärtyy sitten kädet siinä, että hommaan jotkut toiset, mutta sinänsä kun mä siihen hommasin siihen ergokahvat siihen Helkamaan, niin semmosia mä en oo tähän nyt kaivannut. Sitten tässä tuli valot niinku mukana. Oi! Aha, siinä onkin liukasta. Etuvalo toimii tuolta, ottaa sähköä tuolta akusta. Sitä kokeilin silloin kerran 2, kun sain tän, mutta kun oikein pimeässä on päässyt vielä ajaa, niin ei ole päässyt silleen kokeilemaan. Mutta sehän hajosi sitten tossa, kun mä kaaduin, niin silleen nyt ei, mun pitäisi uusia toi lamppu. Mä nyt en tiedä, että mitä mä siihen laitan. Tekis mieli laittaa samanlainen kuin siinä mun Helkamassa on, mutta se on vähän, voisiko sanoa, että tyyrihkö. Niin, täällähän on sitten, jos mietitään, että mitä, täällä on vempainta. Tässä on vipu, josta säätyy penkki. Eli vähän niin kuin entisään toimistotuolit, tai nykyisetkin toimistotuolit, niin painaa siitä ja istuu päälle, menee pohjaan ja kun vapauttaa, niin nousee ylös. Se mitä mä tähän on vaihtanut, niin satulan. Ja satulan mä oon vaihtanut vähän monta kertaa, koska mulla on näitä Brooksin satuloita nyt 2 hajonnut ja seuraava nyt ei ole sitten Brooks, että mä en tiedä minkä mä laitan. Se mikä tässä on, niin se on muuten ihan jees, mutta mä en tykkää siitä, kun se on niin kitka se pinta, tahmea se pinta. Mä haluan tommosen satulan, mikä on vähän liukas. Tästä nyt näkyy vähän se, miten tuo jarrulevy on ottanut lämpöä ja vaihtanut vähän väriä. Ja tosissaan nelimaltaiset Makuran jarrut on. Takana tässä sitten on 2 mäntäset ja pikkasen pienemmällä kiekolla. Tämä on samankokoinen toi levy kuin mitä mulla oli siinä Helkamassa sekä edessä että takana, että pikkasen jarrutehoa tuli tähän vehkeeseen nyt sitten lisää siihen verrattuna. Iskunvaimentimet on Manitou Mastodon, CMP, eli onko se Comp, mutta on ollut pätevät pelit, helppo säätää, eli tässä on sekä saa säädettyä tuon paineen että sitten sen palautuksen säädö, ja olen ollut sangen tyytyväinen näihin. Oikeastaan mulla ei ole mitään tässä sellaista, mitä mä olisin niinku halunnut vaihtaa, paitsi se satula.
Mutta kaikki muu on niinku toiminut hyvin. Sellainen, mikä kannattaa huomioida, on, että toi on kunnolla kiinni toi lukko tossa. Eli toihan nyt siis ton akun suojakansi. Se pitää olla tonne ylös saakka laitettuna, niin, jotta se on kunnolla kiinni. Olen kuullut tarinoita, että on niinku irronnut näitä suojakansia. Mulla ei ole käynyt vielä kertaakaan, eli hyvin on pysynyt. Mutta kerran kun tuossa irrotin sen, niin sitten kävi kyllä niin, että huomasin, että se ei ole paikoillaan, kun sitä laitoin takaisin, vaan se piti katsoa, että se lukittuu kunnolla. Eli jos ei tuolta ole kunnolla lukittunut, niin silloin se saattaa siitä irrota. Tuolla on sitten tuossa toi reikä tuossa rungossa, niin se on sitten avaimen paikka, eli siellä saa sitten avaimella irti ton akun tuolta sisältä, eli sen saa sitten otettua matkaan siitä. Tällainen on latausportti tuolla, eli mähän en ole monta kertaa irrottanut ollenkaan akkua tuolta, vaan lataan yleensä tuosta portista. Joko talvella tuon pyörän sisälle ja kesällä on ladannut ihan ulkosalla. Jos tässä nyt lähtee niinku negaatioita hakemaan tästä fillarista, niin kyllähän se tosta keskeltä löytyy. Että mä nyt en ole vielä löytänyt semmoista järkevää laukkua, joka mahtuisi tohon keskelle ja niin, että sinne mahtuisi vielä jotakin fiksua sisällekin. Eli sen takia mulla nyt on niinku reppua selässä, että kaikki kulkee nyt niinku melkein repussa. Tuossa nyt menee noin välttämättömät korjauskalut menee tuossa pikkulaukussa, mikä on tuossa päällä, mutta muuten on vähän niinku vähissä nämä paikat, mihinkä tähän niinku mitään kiinnittää. Tännehän noihin iskareihin, niihin periaatteessa saa kiinni, että mulla on Helkamassa on sellaiset, mitkä on laitettu samanlaisiin iskareihin kiinni laukut, että olen pohtinut, että sellaiset nyt saattaisin ensi kesänä laittaa, niin saisi mennä kulkemaan sitten kaikki varakumit ja semmoset sitten siellä, mutta en mä nyt kameroita ole muutenkaan uskaltanut pyörän laukkuihin laittaa. Paitsi, että silloin kun mulla on ollut tuossa Helkamassa tässä tankolaukku, niin siinä mä olen kyllä kuljettanut, että tää nyt on toi lamppu, mikä siinä on, niin katsotaan nyt, kun mä vaihdan sen, niin vaihtuuko sen asento myös niin, että siihen mahtuu laukku, koska nythän siihen ei mitään laukkua mahdu, kun toi lamppu on niin kuin väärässä paikassa siinä tiellä. Polkimia mä vähän jännitin, että minkälaiset ne on, koska nehän on siis muovia. Hyviltä ne on vaikuttanut. Nyt huomaa silleen, että siellä on niinku, alkaa tulla kulumaa. Pitää varmaan talveksi vaihtaa jotkut muut polkimet. Osunut kiviin, niin on kadonnut noin mun nappulat tuolta kokonaan. Että tuossa huomasit sä äsken, kun tuli mäkeen, niin pikkasen alkoi jo luistattelee. Eli pitää vaihtaa talveksi toiset polkimet. Sellaiset, missä on metallinastat. Mutta kyllä tää nyt niinku 1000 kilometriä noilla mennyt, että eikä ollut ongelmia. Avustustehojahan tässä on useampia. Löytyy niin kuin Offi, Eco, Tour, EMTB ja Turbo. Sitten tää näyttää täällä kaikenlaista. Nyt mulla on ollut tossa noin, paljonko mulla on polkenut watteja, keskitehot on ollut 127, eikä on käyttänyt tuota avustusta aika huiman paljon. Oli kyllä niin haasteellinen toi mäki äsken. Ja kadenssi 70. Sitten sieltä niin kun löytyy, että paljonko mulla on puhelimessa virtaa, eli tää juttelee puhelimen kanssa tämä masiina ja puhelimen kepsin avulla piirtää sitten reitinkin. Ja sitten se kertoo paljonko on virtaa tuossa pyörässä ja sitten se kertoo, että mitenkä milläkin avustustasolla pääsee, että kuinka pitkälle pääsee. Nythän tässä näin kun katsoo, niin sehän lupaa huimat 15 kilometriä turbolla ja 31 ekolla ja 73% akkua jäljellä. Eli tämähän on ihan järjettömän paljon kiinnittää, että paljonko sillä yhdellä akullisella pääsee, että millaisessa maastossa ajaa. Et jos ajaa tuommoisessa, niin kuin mä tulin äsken tuommoista 10 senttiä syvää lunta, joka oli sohjoa 2 päivää sitten ja nyt siinä on tullut sitten päälle semmoinen jääkerros, joka ei kanna,
niin siinä tapauksessa niin kulutus on aika kovaa. Mutta sitten taas jos menee sitten tämmöisellä kovalla pohjalla, niin siinähän sitten on luvassa, että se on semmoisen helpostikin, mitähän mä nyt valehtelisin. No, yli 100, 140kin on niin kuin näyttää 150 välillä. 100 pääsee helposti noin niin kuin normiolosuhteissa. Ja tosissaan tässä on nyt sitten tämä ohjainmasina. Täällä on tehot menee täältä ylös alas. Siinä sitten myöskin kun painaa pitkään täältä alhaalta, niin se laittaa sen kävelyavustimen päälle ja pitkään ylhäältä, niin se laittaa valot päälle. Näillä tässä näin saa sitten vaihdettua täällä sitten noita valikoita. No sitten se kertoo, että paljonko on ajettu. Tänään on ajettu 7,9 kilometriä, siihen mennyt 36 minuuttia, eli hitaasti on tultu ja 1009 kilometriä on nyt kokonaisuudessaan mittarissa tällä hetkellä. Sitten tulee nopeusnäyttö. Sitten no tässä se kertoo kellon ja että se on yhteydessä ja sitä pääsee sitten myöskin asetuksiin, joihin nyt sitten lähes on eri videohomma, jos jaksaa tehdä sellaisen. Sitten tähän saa navigaation, eli siinä on Flow-appilla, mikä on toi Boschin appi, niin voi kännykkään tehdä karttaa ja se näyttää sitten tässä näytöllä sitten sitä, että mihinkä suuntaan pitää mennä. Mutta se pitää piirtää kyllä tosi hyvin se kartta, koska se ei osaa etsiä sitten uudelleen. Et se on sitten vain niinku viiva kartalla, jota pitää sitten seurata. Et jos sen piirtää väärin, niin sitten se näyttääkin väärin. Se ei niinku löydä uutta parempaa reittiä. Ja tuolla se kertoo, että miten korkealla ollaan ja paljonko on tullut nousuja. Se ottaa kännykästä noin, että miten hyvin kännykkä näyttää oikein, niin hyvin se sitten näyttää tääkin. Ja tuolla on sitten keskinopeudet. Hitaasti on tultu 13,1 ja on sitten 37,9 oli nopein vauhti tuolla yhdessä alamäessä. Siinäpä noin mitä se toi näyttää. No sittenhän täällä on se, että kun mä laitan tuosta virrat pois, niin se kertoo tommosen yhdistelmän, mitä sitä on ollut ja 208 kaloria käytetty näköjään siinä. No niin, nyt se lopetti noin. Ja sitten jos mä käännytään uudelleen, täällä siis on nappi. Täällä takana on nappi. Siitä kun painaa, niin sitten se ilmoittaa, että pyörä on lukittu. Ja nyt se avasi sen. Eli kun mulla on kännykkä riittävän lähellä, niin mä oon laittanut tähän niin, että kännykällä, jos kännykkä ei ole paikalla, niin moottori ei toimi. Tänhän saa tehtyä myöskin niin, että sen lukituksen laittaa sille, että irrottaa tämän näytön. Tämän näytön saa tästä irti. Mä oon laittanut sen nyt lukitustilaan ton näytön, että se ei sitä irtoa muuta kuin työkaluilla. Mutta sen voi laittaa myöskin niin, että se irtoaa siitä ihan vain nykäsemällä matkaa. Sitten se pitää vaan aina muistaa nykästä, koska ne maksaa 100 kappale, että joku saattaa sen nykästä muuten vaan matkaa. Mutta sen voi tehdä myöskin niin, että se lukitsee ton moottorin, että se on aika raskas polkea ilman moottoria. No pientä korjattavaa on ollut. Eli tämähän mulla tuossa irtosi sitten yhdellä lenkillä. Onneksi olin tuossa maisematiellä ja sain lasketeltua siitä alas sitten kylille. Tapas miten se nyt menee. Siis on tämä keskuskappale tästä näin. Mä nyt en tiedä, nyt tarkentaa minne sattuu. Toi tuolla. Se sieltä irtosi tuolta takata. Se on kuulemma irronnut muiltakin, eli sitten sinne laitettiin ruuvilukitetta ja oikeaan momenttiin kiristettiin, niin sitten se oli kohdillaan. Mulla oli niinku vähän jäänyt se ensihuolto siitä niinku teetättämättä ja samalla kertaa ne sitten kattovat muutenkin läpi. Toinen asia, mitä en ollut tajunnut, mä olin ihmetellyt vähän, että minkä takia on tuntunut niin leveältä tanko. Tässä oli käynyt niin, että meillä nämä gripit, eli nämä kahvat, niin nämä oli siinä pakkauksessa tullessaan. Nämä oli pikkasen niin kuin liian ulkona. Ilmeisesti siihen, että se pakkauksessa menee silleen sopivasti, niin ne oli sitten vähän laitettu niin. Ja sitten sen seurauksenahan tässä piti sitten siirtää kaikki jarrukahvat. Ja, no tässähän on siis nyt jarrukahva ja sitten toi vaihdevipu, niin nehän on kiinni tässä toisissaan. Jarrukahva on kiinni tangossa ja vaihdevipu on sitten kiinni jarrukahvassa. Suurimmat negaatiot tässä pyörässä on se, että juomapullolla ei ole muuta paikkaa kuin nämä pussukat, jotka ei, mutta niitä onneksi myytiin kaupassa, mihin mahtuu sopivasti pussukat, niihin mahtuu myöskin kännykkää ja muuta sitten, niin ne on siinä.
Ja sitten se, että kyllä mä olisin tykännyt siitä, että olisi ollut voinut tommosen runkolaukun laittaa tohon kolmioon, mutta siinä nyt ei oikein, se on vähän hankalan mallinen, että saattaisi siihen pystyä teettämään jonkun, mutta sittenkin se, että mahtuuko sinne mitään fiksua, niin se on sitten toinen juttu. Eli se on nyt siinä. Pakkarinaan tohon pystyy laittaa, eli tavaratelineen, tarakan, miksikä sitä haluaa kukin kutsua, niin semmoisen siinä saa laitettua. En ole laittanut, mulla on siinä toisessa fillarissa, että mä en ajatellut, että jos mä haluan kovasti tavaraa rahdata, niin sit mä lähden sillä helkamalla. Nythän mä olen siis käytännössä ajellut vain tällä, koska kovasti olen tästä tykännyt. Noi kahvat tosta, niin ne alkaa olla nyt tosissaan aika loppuun kuluneet, että ne varmaan nyt sit pitää sit jossakin välissä uusia, mutta vielä ne nyt toimii. Polkimet on, no joo, polkimien laatu, että ne on ollut toiminut hyvin, mutta koska ne on muovia, niin ne on ottanut nyt, kun ne on ottanut kiviin osumaan, niin sitten sieltä on sitten napit alkanut mennä jo pois. Eli kyllä mä talveksi vaihdan toiset polkimet tähän, että kengät pitää. Mutta yllättävän hyvin tälleen kesällä on mennyt, ei ole ollut kyllä mitään ongelmaa sen suhteen, että ei pitäisi kenkä siinä. Sellainen pitää vielä sanoa, että siis hämmentävän hyvin tää niinku rullaa asfaltilla. Eli tuossa kun Johannan kanssa välillä käyty, niin paremmin tämä rullaa kuin tuo Johannan hybridi. Että kun hän on vaan laittanut riittävästi ilmaa, että se menee noitten keskinappuloiden päällä, niin kuuluu vaan sellainen jurina, mutta muuten niin kyllä erittäin kevyt on ajella. Et sitä kun jos ajatellaan, että on niin raskas tommonen läski, niin ei se oo. Mähän kävin tossa, no ootte nähnyt, että olen käynyt Rovaniemellä ajelemassa maastopyöräreittejä, mutta sitten mä kävin toisenakin päivänä siellä Rovaniemellä, käytin toisenkin autohuollossa, niin sitten ajelin siinä 70 kilsaa asfalttia siellä silloin, ja se kyllä se vain ihan hyvä pyörä on siihen asfalttia johonkin, että ei voi silleen valittaa. Että ainut on se, että toi mekkala, mikä kuuluu tuosta renkaasta, niin se on vähän kova, mutta silleen ihan hyvä ajettava sille niin kuin asfaltillakin tämä on. Eli jos nyt miettii semmoisen niin kuin monikäyttöpyöräksi, niin sellaiseksi tää on niin kuin hyvä. Ympäri vuoden pärjää. Ja niin kuin, no mullakin tää nyt käytännössä voi sanoa, että melkeinpä ainoana pyöränä, koska mä en ole noilla muilla ajellut nyt tässä juurikaan. Eli on ollut aika hyvä. En ollut tyytyväinen sinänsä. Tosin kyllä mulla on kova hinku ensi kesäksi maantielle, eri maantiepyörää on, mutta katsotaan nyt sitten, että niin mulla oli tällekin kesällä ja se jäi hommaamatta. Sellainen asia, mitä ei ole tässä tullut vielä mainittua, niin on maalipinnan laatu. Se on tässä pyörässä niin hämmästyttävän hyvä. Eli ehkä toi tommonen matta sinappi, niin se antaa anteeksi. Siinä ei ehkä näy samalla tavalla kaikki, mutta tää nyt kaatunut tää fillari vähän moneen kiveen. Ja on ottanut osumaa ja sen niin kuin huomaa tuolta esimerkiksi polkimissa, niin sieltä on noista kammista on niin kuin metallia irronnut ja polkimista muovia. Mutta maalipinnassa niin mulla ei niin kuin osu siinä semmosia varsinaisia niin kuin koloja ja virheitä niin kuin ollenkaan. Mä oon niin kuin monta kertaa pelästynyt, kun kaatunut pyörä johonkin kiveen, että nyt siihen tuli kauhea jälki, niin ei vain tule. Et mä en tiedä mitä maalia nää käyttää, mutta hämmentävän hyvää kampetta. Sillä voisi maalata monta muutakin asiaa, jos kaikki muu saisi noin kestäväksi. Olen ollut kauhean tyytyväinen niin kuin fillarin laadukkaista osista tehty paketti. Semmonen tässä tuli nyt tähän kun kotimäkeen tuli ylämäkeen niin mieleen, että näissä vaihteissa niin mulla siinä toisessa pyörässä niin kun painaa silleen pohjaan saakka, niin se hyppää sen 3-4 vaihdetta saman tien pienemmälle. Tässä pitää mennä niin kuin yksi kerrallaan naputella. Eihän toi nyt mikään ongelma ole, kun tietää, että se menee niin ja siihen osaa varautua ja
niinhän ne ennen kaikki meni, mutta semmonen, mikä voisi olla paremmin, niin on siinä, mutta no niin kuin laadun suhteen olen ollut kovin tyytyväinen. Eli tässäpä video tällä kertaa ja ei muuta kuin katsotaan milloin tulee seuraavaa videota ja mä varmaan laitan tän videon itse asiassa tolle johonkin väliin, että tää tulee ennen kuin mitä mulla on useampi video kuvattuna editoimatta. Niin mä luulen, että tää tulee nyt niinku vähän jossakin välissä. Ja sitten palataan taas ajassa taaksepäin muiden videoiden kanssa.